Kovako. Ai kova. Mitäs me vie? Mikä on kova mitä? Antaa jätkiä kato nukkua, kun mitä nukuttaa. Niin. Ootte sä pääkö Kakolasta ystävät? Mietittekö sitä tosiaan koko yön putkassa? No koko yö oltiin. Vasta aamulla tuli herättää. No niin, selvä. Tästä Tää on tulee... punavuorinen jätkäliitto. Aamulla vasta herättää. Rööperin jätkä. Te olette rööpperikundeja vai? Ollaan. Ootte sitten kovia jätkiä? Me ollaan aina. Loppuun. Me ollaan Kakolan kundeja. Te olette Kakolan kundeja? Ahaa. Olitteko te samassa sellissä? Oltiin. Ei kun sohva ei saa palaa. Ei, sohvaa ei saa polttaa. Ei saa polttaa sohvaa. Ei, sohvaa ei saa polttaa. Ei vittu. Kaikki muut palaa. Me käyttäydytään. Joo. Ja pitää käyttäytyä. Joo. Ja minä. Jääkarhu on tuolla. Jääkarhu, jos alkaa panettaa, niin jääkarhu on tuolla. Ei vaan. Jätkätöitä ei oo mitään. Ei vaan mitään. Ei jälkeenkään. Jääkarhu on tuolla. Viikka meni mahalaan tohon, niin mä tuun päälle sitten. Vittu se on mun paikka. Kunnon Kakola. Kakola hotelli nykään. No niin. Jätkätä vähän myöhässä. Pitää olla pystyä. Ei naapurit tuu. Niin, kun se saatana alakerran muija. Niin, sinne kaikuu kaikki täältä. Niin, katsoo ylhäältä alla. Niin. Kaikuu esimerkiksi kuultiin. Pitää olla ihan Haluatte sanoa tähän loppuun vielä jotain? Me ollaan Kakolan kundeja. Katsotaan tuleeko se kuva. Ei se haittaa mitään. Mut sitä ei mene julkiseen. Ei veikään, se on ihan oma setti. Tää on oma setti, joo. Oma setti. Hyvä kundit, kiitos. Joo, Tästä tuli kova filmi. tuli.